Hei kaikille! Ollaan matkalla Turkuun. Varmaan moni ihmettelee, että helvettiä me siellä tehdään. Niin mekin. Mut siellä on kalakilpailu. Ekaa kertaa kalamaratoni. Ja pakkohan sinne lähteä kokeilemaan, että onko siellä kalaa siellä Turussa. Skessin taimentiimi on tehnyt jo vähän pohjatyötä ja katseltiin tossa noin, että kyllä siellä vissiin kalaa on jotain, mutta ei tiedä missä. Me lähdetään sitä nyt selvittämään. Ikinä ei olla Turussa kalastettu. Ei, ikinä! Ja 24 tunnin sisään selviää, että kalastetaanko enää ikinä. No nimenomaan just se. Ja Jikin kanssa menee aina. Meillä oli Hestus toisella hetkellä. No niin, Meilläkin oli mittakuha, mutta siltä puuttu pyrstöstä tämä. Minuutti meni töröön jo. Turun kalamaratoni numero 1 2014. Sääntöjä sen verran. Sitä onkin vähän aikaa, kun on puhua tällaiseen megafoniin. Hyvät kalamaratonin osallistujat ja fongarit. Täytyy sanoa, että heti alkuun, että kuulostaa tosi mielenkiintoiselta. Mäkin olen jo tässä kuudellessa oppinut yhteisön toista vähän tekisi mieli lähteä mukaan, mutta nyt ei joukkuetta koossa tällä kertaa, mutta ehkä joku... Meitä joku 2. Joku kerta kuitenkin. Täällä on... Yhdeksän, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nyt. Ja siitä sitten saatiin startiin. Lähdetään nyt katselemaan vettä. En tiedä mihin mennään. Se värähti lahna ja masuria ja en mä tiedä olisiko se tullut se seipi ja se kaiken näköistä erinäköistä särkikalaa tuli taas ja kukaan ei taas osaa sanoa, että mitä ne oikein on. No? Toivottavasti tuomaristo sentään tietää sitten, että kertoo, että mitä ne oikein on. Ei mitään, nyt mennään semmoselle paikalle seuraavaksi kokeilemaan. Sieltä saadaan ankeria seuraavaksi. Ammattilaissopimuksen ulkomaille ja vielä kovaan liigaan Ranskan ei löydy, ei. Liigaan ja mutta tuossa Purovarsen suoni kuluu. Ehdottoman tärkeä juttu ja hieno asia. Sillä on sellainen tunne persiissä. Kävi hauki uistimennon kanssa morjestamassa. Ei noussut ylös. Ari tempas kiisken ja... Mitä muuta? Kolmipiikki. Kolmipiikki. Joo, näin on. Mutta kävimme täällä Turun yökalapaikassa vähän yökalastamassa ja... Onko mun sormi mikin päin? Ei se haittaa varmaan. Niin se ääni siitä kaunistuu yhteen. Ja nähtiin lajeja hyvinkin paljon ja yritettiin saada koukkuunkin hyvinkin paljon niitä, mutta mitään ei saatu ylös. No ylös saatiin. Saatiinko me? No ylös saatiin joo, mutta
kuten tuossa aika monella näköjään, niin siellä on ihan kivasti toi haavi ainakin apuna, että kannattaisi olla se siinä likellä, että kun se pompauttaa sieltä vedestä ylös, niin olisi haavi, millä ottaa sitten koppiin. Niin kuin siinä ranta on lähellä. No ei kyllä. Oli kyllä melko haastavaa. Ei siis, kyllä täytyy sanoa, että on se ropalle melko haastetta tuolla notkua siellä veden päälle. Meillä ei ottanut muuta kuin kivet nilkoille. Se oli melko kivikkoinen ranta. Oli. Siis hessus sentään. Mutta se pistää nöyräksi taas. Haukikirous rikottu. Ari jätti yhden hauen suuhun mepsin. Oli melko lähellä jo, että saatiin rannalle se. Ja Melko lähellä. se oli jo itse asiassa rannalla, mutta sit se kuului vaan haukileeksi. Joo. Mutta ei se mitään. Minä sitten pääsin kostamaan sille eiliselle hauelle. Oliko eilinen, mutta anyways, samoja roskakaloja ne kaikki on. Ja sitten viskasin oikein napakan täsmäiskun, niin sieltähän se tarras heti. Ja siitä alkoikin sellainen kamppailu sen 2,5 kiloisen hauen kanssa, että siinä ei veriltä ja huudelta ja kyyneliltä säästetty. Että se kun rupee tommosella tonnisella uudella vehkeellä nykimään semmoista, pistää se vähän kampoihin. Sieltä me saatiin se vihdoin ja viimein ylös sitten. Melko lailla helpottunut olo. Mutta ei mitään. Tässä sitä ajellaan kauniissa aamuisessa heräävässä Turussa sunnuntai-aamuna. Ruissalossa ainakin rääkäsi äsken kyllä aika kovasti. Kyllä me pojat ainakin huuettiin. Ave Maria! Kiitos, Hannes. Olemme saaneet Allikko Salakan ja Hovea Ruutanen. Olemme menossa tutkailemaan tässä, kun tätä aikaa nyt tässä on vielä, niin kuin sitä tunnetusti on yleensä ihan hirveästi tässä kilpailussa, niin kattelee vaan toinen vähän semmoista jotain lampea, että missä sitä aina sitä ruutana lappua yleensä on. Niin sitä semmoista sitten. Näihin sateisiin tunnelmiin päätämme sitten tämän vuoden Turun kalamaratonin kilpailuun. Päädyttiin sitten siihen 11 lajiin, että turpa jäi saamatta sinne. Ei voi mitään. Ehkä sitten ensi vuonna Helsingissä sitten paljon paremmalla menestyksellä, koska saatiin aika hyviä neuvoja sinne suuntaan. Paperihostelu kiittää tästä Turun kalamaratonista. Kiitos. Are you gonna take me home tonight?